Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä Jokilaakson jyystö. Nasho et taso settar juustohippi. Tästä mä sen jallupena version tehtasin jo. Tehtataanpas nyt tämä, missä ei ole jallupenaa. Otetaanpas sitä lusikka rumaan käteen ja löräytelläänpäs sinne vähän juustohippiä. Tuoksu, se ei oikein tuoksu miltään, mutta makuhan se ratkaisee. Ja tuossa vähän settar maistuu, mutta jotenkin vähän omituisen laimia maku tässä on. Hyvin suolista. Ei, tämä ei ole kyllä yhtä hyvää kuin se jallupena versio, ikävä kyllä. Joo, tämä on liian suolistakin. No kyllä tämä käytettyä tulee, mutta tälle nyt en pysty antaa arvosanaksi kuin 2,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni Kotmorgon Blood Orange. No niin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.